Jaha, se parppas olemaan halakourakka nyt tältä osin valaamis. Halottuu jotain silippua vielä siinä. Tuohon kai ne tuli nuo 5 säkkiä noita ulos. Ja jaa. Loput nyt lapoin tänne liiterin yhteen nurkkaan. Siinä vähän ovat. Tälevätte sitten ne siitä, kun se on tällä puolella on sitten nuo kuivat puut, mitä nyt poltetaan. Levätte ne sitten siihen ja otto nuo tuolta kanssa tähän sisään. Yllättävän paljon niitä tuli kuten. Joo. Vaikeahan niitä jo ensi talvena sitten poltella. Tulpahan sua tuo ennen joulua nyt tämä tehty. Kyllä. Aipa siinä. Jatketaan.